No joo, tervetuloa uuteen videoon ja tässä videossa käy vähän läpi tuota Karstulan kisaa ja siihen tosiaan lopetettiin jokkiskausi tältä vuodelta. Niin käydään sitä vähän läpi. No joo, Petrillä oli ollut se 8,5 säilössä ja kesällä se alkoi käymään sitä läpi sitten ja en ihan itekään tiedä kaikkia, että mitä se oli päivittänyt siihen, mutta parina viime viikkona se oli ollut paljon tallissa ja näin. No joo, Petri ajoi yleisö ja tuupparit ja mä ajoin sitten nuorten luoken ja yleisö alkuerä oli heti aika kovaa mutta ensimmäisenä sinne suoran päähän kääntyi mut sitten taas jokkis näytti sen karun puoleen ja kakkonen alkoi pomppimaan pois päältä. Häh? Tuu käymään täällä. Tuu vaan. Ihan rohkeasti vaan. No miltä näyttää? Ei paljon miltä. No joo, sen ties melkein siitä jo, että päivästä tulee se leviytymistaistelu, että se pomppii pois, mutta Petri ajoi yleisessä 3 lähtöä ja tuuppareiden alkuerässä se jätti sitten kesken. Niin ja joka lähö välissä sitä kokeiltiin kaikenlaista, mutta ei se kuntoon tullut. Ennen nuoria siinä sitten vielä auto kyljelleen ja piti jotakin kokeilla vielä. Mutta joo, harmi, että Petrikään ei päässyt ehjällä autolla ajamaan, vaikka teki niin paljon töitä siihen, mutta se on sellaista välillä. Joo, siirrytään sitten minun kisaa, että kakkonen pomppi edelleen pois päältä ja tällaista, niin katsotaan sitten mun alkuerä tästä nyt. No joo, alkuudessa saman tien huti 2. Ja joo. Mä voitin sen lähän, kun se ensimmäinen sai vilipin vissiin. Sitten päästiin, olisiko ollut semi tai välieriin tai johonkin näihin, niin katsotaan se lähtö.
liian pieneen rakoon sinne yritin ja sitten mä ajattelin, että siinä ei ole kiire enää kuin 5 jatkoja. Mä ajattelin, että siinä oli 5 jätkää siinä, mutta sieltä tulikin vielä Volsu. Näkyy tulevan vastaan vielä, niin sitten alkoi tulemaan taas kiire, mutta me levittiin siitä ja sijoituserään ja 2 pääsi A-finaaliin, niin katsotaan se sitten. No joo, siinäkin vähän liian pieneen rakoon ehkä yritin ja kynkkä repesi sieltä irti ja siihen sitten keskeytin. Että sellainen kauden lopetus tähän. Joo, jokkiskausi on nyt ohite, mutta täällä on seuraava homma. Otetaan se ressu siitä pois. Käyköhän se niinku... Ei se oo kyllä... Noniin. Nyt se lähti. Tällainen peli. Tällä pitäisi sitten tämä on reeniauto talveksi. Huhhuh. Varmaan yritetään ainakin joka viikko vähän ajella, että saa piettyä sitä perusvauhtia yllä. Mehän pitäisi varmaan antaa huoltopäällikön Reetingin vähän kokeilla tätä, jos se innostuu tästä hommasta. Kyllä se voi olla parempi, että se vaan harjaa noita renkaita. Niin, ja toista huoltomista en tiedä, uskallanko päästä kyytinkään. Ehkä se kyyti. Se kyyttiin tullo. Semmonen peltorata siinä on meillä Luomaholla. Luomahon Kimmon pelto, niin siinä me ollaan nyt pari talvea päästetty. Ja siellä vasta peli onkin. No joo, mutta haluan kiittää kyllä isosti kaikkia yhteistyökumppaneita, että ilman niitä niin ei olisi kyllä onnistunut tämäkään. Ja Luoman papalle isot kiitokset, auttanut tekemään autoja ja hakenut osia ja kaikkia tämmöstä. Ja iskelle ja äitille ja Reetille ja henkisestä tuesta ja sekin on tallissa paljon tehnyt kaikkea, niin niillekin. Sitten vielä Hartson sorvaustiimille. Kaikille, ne tietää ketkä siihen kuuluu, niin kaikille niille kyllä iso kiitos. Ja joo. Ja Viiatti on nyt enää penkkiä ja tuulilasia vailla, niin päästään sillä kokeilemaan. Siitä tulee sitten kans videota ja joo. Mut sellainen oli tämä kausi ja tästä eteenpäin sitten. Kiitos kun katsoit videon ja se on moro.